Se on uusi viikko ja uusi video. Täällä lähdettiin justiin tekemään vähän reilumman määräviikon viimeistä treeniä Sipoonkorven poluille. Starttasin tästä Byabakkenista ja määränpää on ihan tuntematon, mutta ajatuksissa olisi kerryttää joku 20-30 kilsaa. Mä juoksin tuossa maanantaista perjantaihin niin semmoisen 40 kilsaa ja lauantain pidin taukoa ja nyt on siis sunnuntai aamu ja nyt lähdetään tekemään viikon viimeinen treeni. Eli ei mitään muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin ja lähdetään tsiggailemaan, miltä se keväinen ja aurinkoinen Sipoonkorpi näyttää. Niin ja kiitokset kaikille uusille tilaajille. Teitä on edelleen tullut todella paljon, mikä lämmittää mieltä. Se on mukava huomata, että numerot kasvaa ja jengi tsiigailee näitä videoita edes jonkun verran. Vaikka mä kuvailen pitkälti vaan noita juoksupätkiä ja muita fiilistelyitä, niin kyllä mä varsinkin tänään, niin kyllä mä kävelenkin täällä kaikki ylämäät ja välillä tämmösiä tasaisiakin pätkiä, kun mä menin tommosen suon yli, niin mä en jaksa tänään ihan ehdoin tähdyä kastella sukkia, vaikka kyllä en varmaan kastuu ennemmin tai myöhemmin kuitenkin, mutta joka tapauksessa tänään mennään rauhassa ja nautitaan upea keli. Tuntia reilu 7 kilsaa täynnä. Mä oon puolen tunnin välein nappaillut tänään vähän energiaa. Ja mulla on täällä tämmösiä aivan uunituoreita Nostin vauhtikarkkeja. Kausimaku. Olikohan veriappelsiini. Aivan järjettömän hyvää. Nää on vielä pehmeämpiä ja moukkaampia kuin mitä ne on yleensä ollut. Kyllä kelpaa. Pitkästä aikaa eksyin tänne vahingossa. Sipoonkorven hiidenkirnut tai muutama niistä on näitä täällä muuallakin, mutta tässä on pari ihan siistejä. Reitti vaan paranee. Ai että. Yeah. Retki on edennyt tähän suden tassulle, eli Kuusijärven ja Sipoonkorven yhdistävälle sillalle. Mä ajattelin käydä kiertelee tuosta Kuusijärven ympäri ja jos täyttäis varuks nää etupullot ja sen jälkeen lähtis jotain toista reittiä, niin pikkuhiljaa takaisinpäin. Matka on kertynyt nyt tasan 12 kilsaa. Kuusijärvi nähty, pullot täytetty ja biotauollakin käyty. Matka jatkuu. Jaha. Ehkä sittenkin toista kautta. Tästä tulee uimareissu. Yllättävän hyvin riittänyt tänään nesteet, vaikka kuuma päivä. Mulla oli tässä edessä litra ja rakossa 1,5 litraa Nostin urheilujuomaa. Täällä metsän siimeksessä, kun hölköttelee, niin noi puut suojaa aika kivasti ja
on nyt semmonen sopivan lämmin keli. Mukava mennä. Todella mukava. Kotiin terveisiä ja kaikille tilaajille kanssa. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta välillä on sellaisia lenkkejä, että kilometrit ei kerry, ei jumalauta millään. Vaikka kuinka juosta jolkotat ja välillä katot kelloa, niin ei vaan kerry kilometriä. Mistä se johtuu? Onks teillekin sellaisia? Heittäkää kommenttia. Ai ai, jumalauta, taittu nilkka hienosti. Mut sääntö numero 1 on, älä pysää. Juokse kipu pois. Kyllä siitä helpottaa. Jos se ei helpota, niin sit siellä on jotain rikki. Yleensä helpottaa. Se oli semmonen lenkki ja määräviikko. Ennen tätä oli se 40 kilsaa ja tänään tuli 28 kilsaa lisää, niin siitä tulee 68 kilsaa. Ei nyt mikään älyttömän hyvä, mutta meikäläisen mittarilla niin ihan ok. Ja tänään 28 kilsaa, aikaa meni 3 tuntia 40 minsaa, kaikki ne kuvailuineen ja taukoineen. Ihan jees, mukava päivä. Sitten vielä loppulätinät, eli jos ei jotain kysyttävää, heitä kommenttia. Jos dikkasit videosta, peukalla on ylös. Jos dikkasit niin paljon, että haluat nähdä jatkossakin, niin napaa tähän kanavaa tilaukseen. Kiitos. Ei muuta kuin ensi viikkoa ja ensi video. Se on moro.